Joo. Ajattelin, että tämä video voisi aloittaa nyt sille, että mä kävin tuolla tarvehuoneessa avaamassa ne kysymysmerkkiä tavarat. Siellä oli paljon hyviä upgradeja. Mä en muistanut nyt ennen tämän videon aloittamista niin vähän niinku ottaa ylös tai verrata mitenkään, että miten paljon parempia. Mutta tossa on nyt sillä, että offense on 235, mä en muista mitä, vois ehkä tarkistaa, että mitä se oli viime videon lopulla jossain kohtaa, jos mulla oli edes. Mä en tainnut edes avata tätä valikkoa koko viime videossa, mutta mä luulen, että tohon tuli plussaa, niin ehkä joku 30. Et hyviä tavaroita oli. Mutta mulla on enää yksi paikka vaan vapaana. Elikkä hankkiudutaan turhista vaatteista eroon. What are we looking for today? Tällä kertaa luutamies saa osansa mun vaatekokoelmasta. Ole hyvä. Ja niin kuin kaikille muillekin, joille mä oon myynyt näitä tavaroita, niin mä sanon tällekin, että saat puoleen hintaa kaiken. Varastojen tyhjennys taas. Eli kaikki punaisella nuolella merkatut, niin sinä saat. Ja mulla nousee tili 10 000 kohta. Näin. Koulu. Mä en ole ainoastaan koulun fiksuin ja paras oppilas. Mä olen myös koulun rikkain oppilas. Kenelläkään muulla ei ole 10 000 niiden kuule taskussa. Toi on upgrade, miksei se on mulla päällä? Tää tarkistaa. Toi on myös upgrade, mutta mä en oo vielä level 28, niin mä en saa tota päälleni. Mutta mikäs toi? Thanks for stopping by. Hope to see you again. Joo, nähdään. Sitten kun on taas tila loppumassa. Onko se täällä? Ei, se on tämmönen outfit. Miks mä en... Hei, come on. Miks mä en ollut... Jaa, se on vaan +1. Niin joo, ja tossa on toi... Vähän niinku bonus, että kaikki damage, mitä niinku kasvit tekee, niin on suurempi. Ja okei, joo, sen takia mä en oo laittanut päälle. Elikkä... Mulla on sulle vielä What are we yksi. looking for today? Saat kaupan päälle vielä vähän tämmösen. 150. Thank you. Thanks for stopping by. Joo, Hope to see you thanks for again. stopping by. Paljos mulla nyt on näitä paikkoja? No niin, 25. Nyt sopii taas keräillä kaikenlaista tavaraa. 2 videon ajan ehkä. Sitten on taas täynnä. Joo, mutta tää seuraava sivutehtävä, A Friend in Need, niin se on toi Sironan Ryan tuolla 3 luuden varressa. Sillä on jotain huoli. Glad you came. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? Juu, löysin Lodgokin. Ja me löydettiin se kyber. Me oikeastaan tehdään töitä yhdessä. Tai ei nyt ehkä töitä ihan sanan virallisessa merkityksessä, mutta me autamme toisiamme. I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. Then I shall refrain from telling you to be careful yet again.
but I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Joo. Ai niin, muuten yksi asia kans tuli nyt näin mieleen tuossa äsken, että eilen tuossa Pleikkari Vitosella tuli tämmönen päivitys, mikä teki sellaisen, tai lisäsi sellaisen jutun, että tuossa Pleikkari Vitosen valikossa sulla on joku tietty peli niin kuin valittuna siinä se, niin kuin, ennen kuin sä tavallaan aloitat pelaamaan. Niin jos se on Pleikkari Vitosen peli, Pleikkari Nelosen peleillä se ei toimi, niin siinä näkyy prosenttina niin kuin edistyminen niin kuin ei platinatrofia kohti, vaan niin kuin se pelin niin kuin story tai niin kuin se pääpeli niin kuin sivutehtävistä ja tämmöisistä niin kuin 5 veisaten. Niin mä oon näköjään, mä oon pelannut tätä nyt 60%. Eli yli puolessa välissä niin kuin on pelin etenemisessä. Mikä on mun mielestä kyllä silleen, no joo, oon mä tätä nyt pelannut 30 tuntia suurin piirtein. Kai. Mitäs täällä lukee, jos mä nyt tallennan tolleen manuaalisesti, niin 29 tuntia, niin 30 tuntia melkein. 30 tuntia 60% storia, mutta kun mä oon tehnyt tässä aika paljon näitä sivutehtäviä, siis oikeesti kaikki mitä on varmaan vastaan tullut, niin kyllä se ehkä pitää paikkaansa, että kun netissä silloin ennen tämän pelin julkaisua, kun oli vähän pelin tekijät huhuili semmoista, että 100% kestäisi niin kuin 70 tuntia, niin ehkä. Mutta että story on nyt niin kuin yli puolet. 40% vielä olisi sitä niin kuin hupia jäljellä. Saas nähdä miten monta viikkoa siinä vielä menee. Tänäänhän nyt tosiaan on perjantai. Huomenna ja ylihuomenna mä en pelaa tätä. Sitten ensi maanantaina taas jatkuu. Jatkuu pelailut. Ehkä, siis siinä on pieni mahdollisuus, että ensi viikolla ehkä niin story sais valmiiksi tässä. En tiedä. Pitää vähän katsella sitten ensi viikolla, että jos sitä vaikka lisäisi yhden pelitunnin niin kuin päivässä sinne tänne, ei nyt ehkä ihan joka päivä. En tiedä, saa nähdä. Nyt mä nyt höpöttelin tässä tän koko matkan. Joo. Täällä on Dorothy Sprottle.
Hello. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Mun pitäisi kerätä tuolla jotain Horklumps. Mitä ne ikinä sitten onkaan, mutta sä et ikinä usko tätä. Mulla on niitä jo valmiina, en kyllä tiennyt. Tää nyt kuulostaa siitä, että mä olisin jostain netistä kattonut valmiiksi, että mitä tässä tehtävässä pitää tehdä. Ja joo. Tai että voin käydä etsimässä sinulle, mutta miksi? Usko tai älä, mulla on jo. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting Horklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather Horklumps and collect the box of letters there. Päivän random kysymys. Millainen Sirona oli, kun hän oli minun ikäinen? Siis tämmönen asia, jota jokainen oppilas varmaan haluaa kysyä ihmisestä. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Oh, goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Mielenkiintoista. Ja, kiitos, rouva Sprottle. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those Horklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Etsi ja mene luolaan. Miten kaukana? 150 askelta easy. Menee juosten. Who lived here, I wonder? Depulso. Revelio.
Niin, okei. Eli tämmöisessä Merlinin oikeudenkäynnissä niin pitää ekana jäädyttää tuo kivi ja sitten tuleva, niin nyt se räjähtää. Mä mietinkin että kun toi jääluotsu jotenkin näytti niinku reagoivan tohon, että Eka mä yritin vaan tuolla tavallisella luotsulla, niin että jos sen saa hajotettu, mutta ei se ihan riittänyt. Revelio. Confringo. Confringo. Merlin himself would be proud. No Merlin itsekin olisi varmaan ylpeä, että onnistuin ratkomaan tämänkin oikeudenkäynnin. Koska trialhan tarkoittaa oikeudenkäynti, ja vain oikeudenkäynti, ei mitään muuta. Confringo. Levioso. Descendo. Levioso. Confringo. Confringo. Descendo. Levioso. Confringo. Defendo. Descendo. Easy. Vähän keskittyin. Mikä? Ei, odota. Ei älä mee. Nyt seis. Se onkin vähän modernimpi arrekkammio. Se on oikein level 3 lukko. Oi. No sit varmaan jatkan tätä tehtävää. This must be the cavern Mrs. Sprotten mentioned. Ei hirveän houkuttelevalta näytä kyllä niinku sisäänkäynti. Mikähän monsteri siellä on odottamassa. Please, ei mitään.
jättihämähäkkejä. Horklump Hollow. Leave the Horklumps to Mrs. Sprottle, but I still need to visit the cave to find Sirona's box of letters. Perhaps I'll better have a look around, see if I can find that box of letters. Confringo! That's all the Horklumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Revelio. Depulso. Lumos. Confringo. Revelio. Yllättävän tämmönen iloinen taustamusiikki tai tällainen tämmöisessä luolassa. Ei täällä varmaan sit mitään hirveän kauheita mörköjä voi olla odottamassa, kun on tämmöstä happy-musiikkia. Oho, hetkinen muuten. Pitääkö mun... Joo, tuolta tonne alas. Either I'll have to fight that troll. Mitä mä just pääsin sanomasta, voi hemmetti. Confringo. Glacius. Expelliarmus.
Alkaa noit trollitaistelut vähän suju paremmin. Yksi healing potion menee tuohon äsken. Revelio. Eli jos tonne pitää mennä, niin hetkinen. Mitäs tuolla? Ai, lisää pirun nuorakasvi. No problem. Lumos. Mä luulen, että mä olisin voinut silittää ja ruokkia noita oravia, mutta sitten tuohon tulikin ilmoitus, että vain kesyjä eläimiä, tai kesyjen eläinten kanssa voi olla vain niinku vuorovaikutuksessa. Mutta kun tämmöistä oravaakin kun pystyy näköjään tähtäämään, niin saakohan niistä sit jotenkin kesyjä? Ehkä myöhemmin. Ai vitsi, oh my god, hirveet kirjeet tätä, ei. Anteeksi, mutta ei anteeksi. En hitto jaksa lukea näitä kirjeitä. Sori nyt vaan, nois voi olla vaikka miten tärkeätä. This must be Sirona's box of letters. Mua kiinnosta, joo, happy birthday. I should take this box of letters to Mother Sirona. and father. She'll be glad to have it back. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. Ahaa, siinä oli kaikki, pitää palata. Palauttaa kirjeboksi Sironalle. Joo.
Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlic? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aidan. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. A friend indeed. Completed. Ja se taisikin olla viimeinen sivutehtävä. Jos nyt oikein muistan. Mä tarkistan vielä. Näin. Pallopeliä rundi 2. En mä tiedä mitähän tosta hyötyy, mutta toki siinä ei kauan pitäisi kestää. Mutta se on sitten viimeinen. Ja yksi sivutehtävä, mikä tuolta Ylipahkasen myös näkyy, niin sehän on se mitä patsasjuttuja pitäisi löytää. No, pallopeli. Hello, Samantha. Are you here for Summoner's Court? I am. I'm actually rather good at it. Used to play all the time with my brother until... Never mind. Shall we begin? Oletko valmis nolaamaan itsesi kaikkien näiden katsojien edessä? I'm ready. Yes, I'm ready to play. Then let's get summoning. My brother's doing well, thanks to you. And he listens to me now. Turns out having beats for feet. Accio!
Mitä hittoa, tässä on tullut jotain uutta, niinku, hei, aikalisä. Elikkä siis, tuolla on tämmösiä ihme mustia aukkoja, mitkä vetää noita kuulia niinku puoleensa. Ja mun pitäis vetää se niinku kunnolla niitten lävitse. Ja sit päästään irti. Okei, toi sai vaan 20. Noob. That was sensational. Just niinku pitikin. Yes! How am I to top that? Mä taisin voittaa. Ellei toi mene 50. Meni 50. Mutta eihän mä tarvis saada toi, kun riittää vaikka tohon tulis vaan 10. Se on tasapeli nyt. Eli kunhan toi ei tipahda vaan ne kaikki hyvin. How am I to top that? That settles it, then. Mä haluan ottaa mun miljoonan velhorahan palkinnon vastaan. Aha. After your En poor saanut. show against Natty in class, I thought I could beat you. En saanut miljoonaa. Appears I overestimated myself. Okei. Pelasit hyvin. Sinä aliarvioit minut. More like you underestimated me. That was your mistake. Fair enough. But a little sporting spirit wouldn't hurt you. I happen to know who you're up against next, and she's no shy opponent. Best of luck. Pallopelimatsi 2. Completed. Mitäs sitten? Mistäs tää sivutehtävä nyt sitten ilmestyi tänne? The Hall of Herodian. Herodiana. En tiedä miten lausutaan. Joku halli of Herodian. Sophronia Franklin tarvitsee apuani. Hän on loitsuluokan lähellä. Okei. No. Kai mä sitten teen ton. Ehkä jos mä ehdin tehdä tän tälle videolle, niin seuraava video sitten on keltainen tehtävä, story-tehtävä. Tässä on aikaa vielä 20 minuuttia. Avauttia rallaa tasalla. Niin joo, mä en aktivoinut sitä tehtävää, olisi ehkä kannattanut. Galleons and a historian's uniform. As I said, he must have been hungry. And I minded. If I could have a moment of your time. Can I help you? I believe you can. I'm Sophronia, by the way, and I need help from someone who's at least a 5th year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. Okei, elikkä joku Herodiana, joku tyyppi on suurin Depulso-loitsun mestari kautta aikojen. On joskus opettanut Tylypahkassakin hetken.
Joo, never heard, mutta kuulostaa mielenkiintoista. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, third years aren't taught. And you're a third year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Haistaks mä nyt Herodiana's oikein, signature että onko outfit tässä and show taas it to joku me? uusi keräilykohde? Elikkä se nainen on rakentanut tänne linnaan jonnekin jonkun salaisen Depulso loitsuu tämmösen harjoitteluhuoneen. Ja kuinka ollakaan, sinne huoneeseen ei pääse, ellei sä osaa Depulso loitsua, jota kolmasluokkalaiset ei vielä ole oppinut. Eli siis toi on kolmasluokkalainen ja mä oon vitosluokkalainen. No, if you tell me where to go, I'll tehdä. see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. Aha, okei, eli jotain Depulso. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself. Selvä. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. Toi on oppilaiden reaktio aina kun ne näkee, että Mikko Oliivi saapuu. Alkaa hirveä taputus. Sieltä tulee koulun huippuoppilas. Katsokaa Mikkoa. Nyt muuten muistui mieleen, että täällähän oli se ihme kellonviisari juttu hommeli. Oliko se? Ei tuolla. Se oli siellä, missä oli se kaksintaistelumatsit. Tai se kerho. Aloha, Mora. Mitäs tämän oven taakse kätkeytyy? Aha. Mun mielestä ehkä ihan paras paikka vessalle. Tänne ei pääse, jos ei osaa Aloha Mora level 1. What do we have here? Vittu. The demiguise. Sääkeli, kun näitä ei voi merkata karttaan tai mitään, ei muista tänne tulla yöllä. Brrr. Revelio. Ihan oikeesti, niinku miksi noita ei näy kartalla? Edes silloin sitten ei ehkä niinku muuten, mutta sit jos sä päivässä aikaankin löydät tommosen, niin mun mielestä se pitäisi jäädä tonne karttaan. Toi haiskahtaa vähän semmoiselta sivutehtävältä kyllä noitten kerääminen, että pitää varmaan netistä katsoa vaan sitten, että missä ne on. Sit kun mä alan keräilemään noita ihan niinku kunnolla. Koska kyllä mä nyt haluan tässä pelissä avata sen Aloha Mora level 3. Missä täällä on se kaksintaistelu? Eikö se ollut? Taisin muistaa väärin.
Accio. Revelio. No, ei se ollut sitten tuolla. No, ei sitten muuta takas tehtävän pariin. Revelio. Tollanen. Joo, kyllä mä muistan nähneeni näitä muuallakin. Nyt en taas niinku silleen muista, että missä, mutta joo, ja mä taisin kokeilla ampuakin jotain loitsuja. Depulso. This must be the entrance to the Hall of Herodiana. Mutta jos tästä pääsee Hall of Herodiana, niin onks täällä linnassa montakin hallia? Mitä? Here it is, the Hall of Herodiana. Better go inside and find those puzzles. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Levioso. Defendo. Confringo. Accio. Flipendo. Accio. Ahaa, tolle ei sit pidä vissiin tehdä mitään, selvää. Täällä on vähän huono valaistus. Hetkinen, voiko ton kääntää? Ei voi kääntää, voi vain työntää. Selvä. Ensimmäinen ovi completed. That chest looks interesting. That wasn't too hard. What's next? Herodiana's cake. Alright. Lisää. Next, please.
Onks täällä sivuilla mitään piilojuttuja? Ei ole, okei. Oikeesti. I think I'm getting the hang of this now. Nämäkö haasteet? Tai pähkeilyt? No, kyllä ne varmaan vaikeammalla menee tässä. Oi. Ihan ensiksi, että missä on. Okei, tossa on työnnettävä. Eihän tossa ole 2 vaan. Hetkinen. Minkäs muotoinen toi on? Hetkinen, mitä mä... Tästä pääsee ylös. See, the switch reset everything. Good to know. Tässä pitääkin vähän jo ehkä miettiä enemmän.
Mutta ei tää mahdotonta. Mä kyllä keksin miten tää tehdään. Tää jatkuu sit varmaan seuraavalla videolla, mutta ei se midistä. Elikkä siis... Ouch. Nani? That's the last of them. Seems I was a match for Herodiana Byrne. This must be the last piece of Herodiana's ensemble. It is remarkable. No wonder Sophronia wants to see this. Sophronian luokse. Joo. Galleons and a historian's uniform. It was Nani? Did you find the Hall of Herodiana? Haaste suoritettu. Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Of course. Behold. Oh, how grand! You'll look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero! The Hall of Herodiana completed. Ensi videolla jatkuu story.